Tatjana. Ja mä annan tämän puhelimen sille, jolla on meidän toimiston herskyvin nauru. No moi, mä oon Maarit. Ja mun mielestä Välkyn toimiston tyylikkäin on meidän koko kokoonpano. Moi, mä oon Laura. Ja mun paha tapa töihin liittyen on se, että mä välillä jään nysvään jotain tiettyä pientä yksityiskohtaa ihan sikapitkiksi aikaa ja sit aikataulut menee uusiksi. Morjesta, mä oon Jerkko Välkyltä ja mun lemppari piirre työporukassa on se, että meillä on niin pirun hyvä yhteishenki ja huumorin taju tässä porukassa, että työpäivät on aina hauskoja. Ja matka jatkuu. Joensuusta länteen. Ja? Kuopiosta pohjoiseen. Kiitos. Kruunalla kotiin. Tiedätkö? Kruunalla kotiin ja Esson baariin ja Kruunalla Esson baariin. Klaavalla Esson. Sinussa on valo, sinussa on yö. Sulla tiedän biisi, mutta en osaa jatkaa. Noniin. Pidän kaksin käsin kiinni juomista, niinku... En tiedä, niinku tuopista.